Terve. Tervetuloa Klaus Bronsonin viinakulmaukseen. Viinanurkkaan niin sanotusti. Ja kuten huomaatte, testi on käynnissä. Aivan. Nyt pitäisi löytää vielä tuossakin joukosta uusi juoma, joka pitäisi testata. Ja. Sehän on aika vaikeaa näin tämmöisellä kokemuksella. Minä sitä löytyykään. Paljon nuoruudessa kokeiltu. Kaptain Cola. Morgan. Mitä? Boss. Liian neetimästä minun makuun. Minttu. Samaa syssyy. Jägermeisteria. Liian äijämeistä meikäseen sen makuun. Mutta mietitäänpäs. Kas, sieltä jo pilkuttaakin suht uusi tuttavuus, jota minä en ole vielä edes maistanut. Mutta joku täällä on käynyt maistelemassa minun juomia. No, ei se mitään. No, Colt Napoleon. Jos en nyt oikein muista noin semmoista Napoleonia kyllä ryypännyt kuin Hubert Napoleon. Colt Napoleon kuulostaa vähän paremmalta kuin Hubert. Ja kuten huomaatte, varsinkin tästä väri on kuin meripihkaa, kultaa. Toivottavasti maku on myös kuin kultaa, meripihkaa. Sitä mun nenä. Hyvä tuoksu kyllä siinä on. Kyllä siinä on konjakin meininkiä, mutta brändihän on vähän niin kuin pikkuveli, pikkusisko konjakille. Mutta toiset sanoo, että brändi on esi-isä, esi-äiti konjakille. Se on se maakuntajuttu. No, mutta me olemme nyt täällä Suomessa, joten me emme semmoisiin tarkemmin perehdytä. Otetaanpas tuosta lasi. Ja testaillaan tätä juomaa. Ai, tuli vähän rutskasti, mutta puolet pulloa melkein. Mutta ei se mitään. Ei sitä tarvitse heti juoda. Se on kultaa se. No niin, jatkuu. Tästä tuli pieni paussi. Niin, kokki toi tämmöset lihat. Ei enempää näistä hinnoista. Kyllä se on ihan hyvä liha. Mutta tämä nyt on pääasia. Elikkä testaamme nyt ensimmäistä kertaa Colt Napoleonia.
Joo. Tästä puuttuu mielestäni se punaviinimäinen ja marjainen jälkimaku. Mutta tämmönen brändin Isobelien systeemi eli konjakki. Minä voisin jopa sanoa, että minä voisin jopa maistaa meripiihkän, jos ihmiset tietävät, että ketkä on juonut, syönyt meripihkaa. Väri on loistava. Tuoksu on loistava. Kyllä. 3/5 voisin sanoa. 3/5. Hubert menee edelle. Ja voin näyttää ne, jotka eivät tiedä Hubertia. Ne on kyllä juotu, mutta ehkä voin näyttää sen siitä pullosta. Niin no. Tuon tilalle Hubert. Naapurilla on muuten samanlainen pullo ilman tuota. Loistavaa kammaa. Napoleonit rokkaa ehdottomasti. Viinakorneriin. Tällä kertaa on vodkat kyseessä. On tätä Magicia, on vähän imperiaalia, on venäläistä ja mitäs tätä löytyykään.